jotka on tänne tänään raahautunut, niin on jonkinasteista ilmastoahdistusta. Et se ei välttämättä ole sellaista lamaannuttavaa, mikä tulisi sellainen fiilis, että on pakko tehdä nyt ja paljon, mutta se on jonkinasteista, koska jos ei olisi mitään, niin te ette olisi täällä. Ja niin kuin tosiaan tuli jo ilmi, niin paras apu siihen ahdistukseen on toimiminen. Ja on myös muita tapoja toimia, kun ne yksilön valinnat, vähentää lihansyöntiä jne. Eli mä kannustan teitä kaikkia ottamaan yhteyttä meidän päättäjiin. Heihin pystyy ottamaan yhteyttä, koska he on oikeita ihmisiä. Ottakaa heihin yhteyttä, kirjoittakaa heille, vaatikaa heitä toimimaan. He kuuntelee kyllä. Se, että tekeekö ne sitten mitään, niin se on täysin eri asia. Mutta ne kuuntelee ja niille kannattaa puhua, koska mitä enemmän ihmisiä heiltä vaatii tekoja, niin sitä suurempi paine heille tulee niitä tekoja myös toteuttaa. Joten puhukaa päättäjille. Se oikeasti on hyvä juttu. Kiitos, Jonno.